Toi meillä on siinä ulos vetää. Mitähän koko sinne mahtaisi olla? Tää on kyllä kiinni. Oi, pit. 15 millinen avain. Raavi. Ei oo 15 minkä. Mitäs ihmettä? Onko sitä tuuma koko? Ei. Tämähän menee säätämiseksi. Onneksi meillä on 16. Mitäs toi 17 oli sitten niin väliä tuolla? On tie. Niin! Tätä ei väännetä niinku väkisin auki, vaan vähän naputellaan. Se on kyllä kiinni nyt. Katso, että varmasti. Älkää laikkaa reukaa, se voi tulla silmillä. Jumala, tää on kyllä kiinni aika lujaa. Se on meinaa nyt kuljukartanon entinen, 25 vuotta vanha. Nyt on kyllä kovaa kiinni. Herranen aika. Tää tulee näpeille. Ai vittu kun on tää lujaa. Tästähän menee. Nousee koko kanki seuraavaksi. Mie tuosta kangesta tuli mieleen tuota kiertokange. Kiertokangen vännätapi toisen kangen päätä mä joudun hoonaamaan, se ei liikkunut sillä niin kuin hyvin. Tää on vähän nyt vaarallisen tiukas nyt. Noin. Lähtihän se. Siinä oli sitten esitys heti vaikeamman kautta. Joo. Semmonen.